Niin, se oli toi... Riskiä oli ottanut siitä Fleet Foxesista vissiin videoita. Joo. No, Ville Vikingin lasten tuokio. Pari jekkua veettiin jo missä tossa noin. Koska on juomapeli vai? Niin sä joo. Esittelepäs juomapeliä. Aitaan sitä tätä peliväliä. Pyöräytetään, mikä kuva osuu, se juoma tilataan. Metsi joutuu vetämään nyt tällaisen spritterin ja sitten kun joutuu vetämään Southern Ginger. Kokeillaan uudestaan. Kehno pyöri. Huonoa pyöräytys ikinä uudestaan. Mulle tulee toi piirre shotti, eli näitähän tässä on Teku vetänyt ja Spritteri. Ja Stekulle spritteri. Tällainen peli. Tossa peli keksiä. Hyvin on matka mennyt.